Hyvää huomenta kaikille. Mä oon tosiaan hankepäällikkö Maikki Arola tästä Uudenmaan LAPE-hankkeesta. Ja oikeastaan vielä ennen kuin Maritin päästä esittäytymään, niin sanon näihin hashtageihin vielä sen, että yhtä lailla hashtag LAPE Uusimaa, hashtag LAPE Nyland on yhtä lailla käytettävissä tänäkin päivänä. Hei vaan, mä olen Lindmanin Maarit ja hankekoordinaattorina tässä LAPE Uusimaa hankkeessa ja mulla on koordinoitavana tämä erityistaso ja vaativien palvelujen tason kehittäminen sekä myös varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitokset, ja se integraatio on vallan mainio tässä kehittämistyössä. Joo, me ajateltiin rakentaa tämä meidän tervetuloa puheenvuoroon oikeastaan sillä tavalla, että ensinnäkin haluaisimme toivottaa teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi myöskin, mutta vähän kerromme siitä, että miten tämä oikeastaan tämä päivä ja tämä kehittämisalue ja tämä kokonaisuus sitoutuu tähän niin maakunnalliseen kehittämiseen kuin sitten yhtä lailla valtakunnalliseen kokonaisuuteen. Eli meillä on näitä LAPE-hankkeita ympäri Suomen ja Uudenmaan LAPE-hanke on yksi näistä. Uudenmaan LAPE-hankkeen nimi on Yhdessä olemme enemmän, ja tällä hankkeella muutosohjelmalle kehitämme nyt 4 eri kehittämiskokonaisuutta. Eli kehitetään toimintakulttuurin muutosta, varhaiskasvatusta ja koulua lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena sekä sitten perhekeskusmaista toimintamallia ja tätä erityistä ja vaativaa tasoa. Uudenmaan LAPE-hankkeessa painopistealueena erityisesti on perhekeskustoimintamalli ja varhaiskasvatus ja koulu, mutta nämä ollaan jo havaittu, että oikeastaan tällaiset alueelliset kehittämiset tiettyjen teemojen ympärillä, niin siinä ei oikein ole mitään järkeä, vaan ollaan lähdetty siitä, että nämä kaikki integroituu suureksi kokonaisuudeksi, koska puhutaan oikeasti lasten, nuorten ja perheiden palveluista. Meillä on tässä Uudenmaan LAPE-hankkeessa mukana 18 kuntaa, mutta ne kunnat ei ole ainoita toimijoita, jotka on mukana, vaan meillä on sosiaalialan osaamiskeskuksia 3 kappaletta, meillä on järjestöjä, me tehdään paljon seurakuntien kanssa yhteistyötä ja kehitetään myös asiakkaiden kanssa. Yhtä lailla sitten meillä on tämmöinen sisarhanke, PKS-LAPE, johon kuuluu sitten 6 suurta kuntaa pääkaupunkiseudulta, ja heidän kanssa tehdään tiivistä yhteistyötä ihan samoin kuten ikääntyneiden kärkihankkeen IET-OON kanssa. Tässä oikeastaan näkyy vielä nämä meidän 4 kehittämisosa-aluetta ja nyt ollaan täällä ikään kuin 4. kehittämisosa-alueella, eli erityisen ja vaativan tason palvelujen kehittämisessä. Mutta se, mikä täällä erityisesti jotenkin omaa silmää miellyttää, niin on se, että meillä on yleisössä hyvin monialainen ja monitoimijainen joukko. Eli meillä on täällä edustusta sieltä sun täältä, ja se on erittäin kiva juttu, että tähän yhteiskehittämiseen osallistuu muitakin kuin lastensuojelun tai sosiaalipalveluiden edustajia. Se, mikä tämä toimintakulttuurin muutos tässä kokonaisuudessa on, niin toki kehitämme lapsiystävällisen hallinnon rakenteita ja mietimme lapsivaikutusten arviointia ja muuta, mutta se todellinen kehittämisen muutos, mikä tässä kokonaisuudessa on, niin on se, että siirretään sitä painopistettä sieltä erityisen vaativista palveluista sinne varhaiseen tukeen, tuetaan lasta, tuetaan vanhempia siinä haastavassa kasvatustehtävässä ja osallistetaan siihen kehittämiseen kaikki lapsen ympärillä toimivat tahot ja myös lapset ja aikuiset itsensä, eli asiakkaat. No, tähän vielä sitten oikeastaan koostettuna näistä meidän LAPEn ydinviesteistä sen verran, että meidän muutosohjelman tavoitteena on siis lapsen, nuoren ja perheen hyvä arki. Ja sitä ydinviestiä nyt sitten, jos purkaa vähän pienempiin palasiin, niin yritetään kaikkien toimijoiden yhteisellä työllä tuottaa sopivaa, oikea-aikaista ja yksilöllistä neuvontaa, ohjausta, tukea ja hoitoa lapsille, nuorille ja monimuotoisille perheille. Ja erityisellä ja vaativammalla tasolla sitten tuodaan apua ja tukea ja hoitoa lähemmäs vaikeassa asemassa olevia lapsia, nuoria ja perheitä yhdenvertaisesti koko maassa. Eli tässä hyvin keskeisessä roolissa on nimenomaisesti se, että kuinka sovitetaan niitä palveluita yhteen, kuinka tuetaan perustasolla, esimerkiksi koulun ja varhaiskasvatuksen yhteydessä, niitä lapsia, joilla on myöskin erityisen ja vaativan tuen tarvetta.
vapaaksi täältä nurkasta. Joo. Pikkusen vielä, kun saadaan ylöspäin. Meillä oli näköjään pikkusen pituuseroa. Noi, okei, nyt kuuluu sitten ilmeisesti hyvin. Joo, tosiaan ihan upeeta nähdä, että täällä yhteiskehittämispäivää meille kaikille. Kiitos Maikki ja Maarit tästä avauspuheenvuorosta.